Siinä ei sinällään ole mitään kummaa, että kannan keskellä kylmintä talvea fillarin pirttiin, käännän sen ylösalaisin ja aloitan rassailun. No kissa sitä saattoi ihmetellä, nehän on sillain luonnostaan uteliaita eläimiä. No mutta se on sitten taas tietysti Tapio T. täällä taas terve, moro hei. Tällä kertaa video kertoo siitä, kuinka helmikuun puolenvälin jälkeen Helsingin seudulla kevyen liikenteen väylät alkoi olleen aika lailla lumesta vapaita, taivaalta sateli vettä. No mähän ajattelin, että nyt herätetään ralekki kesken talviunien herreille ja vaihdetaan siihen semmoiset renkaat, jotka kestää tiellä lojuvaa sepeliä. Tässä video alussa näkyy nyt tämä renkaanvaihtosessio, jonka minä tein yhtä iltaa aikaisemmin ennen kuin minä lähdin ralekilla ulos ajelemaan. Taakse mä laitoin tuommoisen Continental Tour Ridein ja eteen minä laitoin Continental Race King, semmoisen kevyesti kuvioidun gravel-nappula, minkä lie renkaan. Tämä ei ole kuitenkaan mikään renkaanvaihtotutoriaalivideo, joten pidetään tämä rengasosio lyhyenä ja hypätään tästä suoraan seuraavaan iltaan, jolloin lähdin lenkille. No niin, näin sitä mennään hieman ennen talvimyrskyn saapumista vuoden ensimmäistä ralekkilenkkiä täällä hiekkasilla kelveillä. Ei tätä tojeksi uskos, jos ei itse tässä ralekin puikossa juuri tällä hetkellä istuskelisi. Sillai hyväkö sinkulakyytihin on tottunut vaihtelevissa pyöräilyolosuhteissa. Ja tälläkin rengastuksella ainakin 5 sentin paksu se sepelipatian päällä. Tämä tuntuu luvattoman kevyeltä. Ei tämä pyöräily saa olla näin helppuva. Meinaako sitä pussivettä eteen? Kyllä kai se saa ajaa, kun silloin on isompi auto kuin mulla, niin meinaakohan tuo? Ei sentään. Melkoinen risteys. Siis jos kesällä vähän satelee vettä, niin ajetaanhan sitä silloinkin ralehkilla. Mikä ero siinä on talveen? Ehkä se, että on vähän kylmempää ja pimiämpää ja tiellä on enempi sepeliä. Lähtökohtaisesti tuon rengastuksen kyllä pitäisi tämä sepelipatia kestää. Ihan toistaiseksi tuntuu, että renkaat pitävät vielä ilmat sisällä. Huomaa, että paljon kiikkerämpi tämä on Genesikseen verrattuna ja ajoasento tästä kahvoilta kiinni pidellen on sanalla sanoen kisakireä. Voisihan se olla toki vielä kisakireämpikin. Kyllä mä oon aina sanonut, että kun talven veivaa jollakin muulla kuin tällä, niin sitten kevään tai talven tai no joka tapauksessa ensiajon koittaessa fiilis on jotenkin kevyt kuin lentäisi. Mä oon jotenkin aina miettinyt, että mä tätä varjelen likaantumasta ja kastumasta ja ties mitä. Pyörä ei sajevettä pelkää, onhan siinä teräsrunkoja kaikki. Vaihteekki tuntuu pelittävää ihan niin kuin asiaan kuuluu. Hyvää jälkeä ne on huollossa tehnyt tälle. Pysähdytäänpäs tähän hetkeksi ihailemaan tätä ralehkia. Ei täällä kyllä mitään näy, mutta siinä se pyörä on. Tuossa näet teräsrungon vaakaputken ja tuossa sun pitää nähdä pystyputki ja tuolla näkyy tuo nyt sitten viistoputki. Etuhaarukka on suunnilleen tuossa kohti mihin valo osoittaa ja takahaarukka on tuolla. No mutta siinä se ralekki on melkein samalla asetuksilla kuin viime vuonna. Vain rengastus on muuttunut. En mä tiedä monettako kertaa mä sen sanon, mutta tällä ralekilla on aika kiva ajella. Kilometriä, mittari ja kuraa runkoa. Siellä on vaahtokylpy odottamassa. Etelä-Suomen talvilomaviikko starttailee tässä viikonvaihteessa. Lieneekö tämä sitä menoliikennettä?
Tällä nyt autoa menee perjantai-iltana muuteskin tähän malliin. Voi vitsi, minä niin pallaan kyllä näihin hetkiin sitten joskus tulevana syksynä, kun ajetaan se kuuluisa viimeinen ralekkilenkki. Ja tämmöisissä tunnelmissa nämä hauskuutukset on starttailtu. Saa nähdä minkälaisessa kelissä sitten lopetellaan. Ja ensimmäisen ja viimeisen lenkin väliin siihen jää aina kuitenkin eeppinen määrä kilometrejä. Jostakin aloitellaan ja johonkin lopetellaan. Tässä vanhan Tuusulantien varressakin on kiva käydä välillä ottamassa vähän vauhteja. Mä luulen, että nyt tämmönen plus miinus 20 kilsaa tunnissa on ihan sopiva. Kyllä sitä jotenkin oppii tuntee sen oman ajovälineensä, kun sillä tuhansia kilometrejä vuosien aikana ajelee. Niin tämän vehkeen kanssa minä tiedän tasan tarkkaan, mitä mistäkin vivusta tapahtuu ja miten niitä vipuja kannattaa väännellä ja kampia veivata. Kohta 12 kilsaa mittarissa. Nyt varmaan alkaa jalat ole justiin mukavan lämpöiset. Jos tästä pitäisi vaikka koko yö jatkaa poleksien, pitäisi hakea vaan vähän lisää vaatetta ja pistää peräporkkana tonne satulaputkeen ja sitten ei muuta kuin ajelemaan vaan. Paitsi että jotain talvimyräkkä se kyllä luppaa tuolle tulevalle yölle. Eli ralekki kulkee tällä hehkeässä kevätkesäisessä talvisäässä. Ja jälleen kerran on tullut aika kiittää sinua siitä, että sinä olet katsonut tämän videon. Iloa ja rauhaa sinun päiväsi. Takku varmasti me nähdään taas seuraavalla kerralla jossakin joskus jonkun pyörän selässä. Kiitos kun olit mukana. Heippa! Ei voi olla totta. Flat tire! Onneksi puhkesi kotipihassa eikä tuolla Torpparinmäessä. Minä en luovuta. Palaamme asiaan. Ensimmäinen lenkki Ralekilla vuonna 2023. Mahtava aloitus näille ajoille. Siinä sitten iltapuhteena mä otin takakiekko irti, nappasin siitä kuminkin pois ja paikkailin sepelin puhkuman sisäkumin. Ja sitten siinä mittailin katseellani tuota takahaarukkaa, että sinnekin mahtuu ihan hyvin pyörimään 35 milliä leveä Continental Race King, joten semmoisen minä sinnekin asensin ja nyt on Race Kingit tälläkin hetkellä sekä edessä että takana. Ja kantava ajatus tälle lenkille lähtiessä oli se, että on lähdettävä konkreettisesti hyvän sään aikana, koska perjantai-iltana tuli pelkästään vettä ja seuraavana lauantaina koko Etelä-Suomen valtasi niin mahtava lumisade, että kuulemma edes Lapissa ei satanut tuona viikonloppuna yhtä paljon lunta. Lumitilanteen hieman tasaannuttua kului semmonen 1 kuukausi, kun lähdin taas Ralekilla lenkille, eli talviajot jatkuivat. Ja seuraavan kerran, kun haluat viettää aikaisin näiden pyöräilyvideoiden merkeissä, niin päästään vähän valoisammissa olosuhteissa Ralekkilenkin pariin.